Lähtöväksy tämän ja kolmannella yrityksellä päästään matkaan pallolta johtopaikan nappaa. Hallintaansa numero yksi Arteen Prinsessa ja Jerry Rauosen. Toisena tulee kaksi Nittikorven Rodolfo Jenna Peltola. Sitten sisärataa pitkin siinä. Siellä kolme numero kolme Aamuyön Halla. Neljäntenä matkaa neljäs Mielis Matilda Elmeri Pussi. Viidentenä sitten viisi Boogie Woogie K. Siiri Haapalainen takanaan numero kuusi Tenkka Po. Sitten pitkät takamatkalaiset seitsemän Kaunisrannan Ismo Tania Tenkanen sekä kahdeksan Usvo Niityn Irina vielä toistaiseksi toki kaukana kärjestä, kun juuri vasta matkaan lähdettiin. Kärkiponi, se menee tällä hetkellä takakaaretta, sillä on matkaa maaliin noin 1300 metriä. Yksi Arteen Prinsessa johtaa selkeällä marginaalilla. Toiseksi on noussut kolme Aamuyön Hallaan Laura Anttila. Sen ulkopuolella toista kolmatta rataa pitkin kaksi Niittykorven Rodolfo Jenna Peltola. Sitten tulee tasainen kolmikko siinä näiden takana sisällä. Tässä kolmikossa neljäs Svedens Matilla rinnalla viisi Boogie Woogie Go ja sen perästä kuusi Tenkka Po kääntää samassa kolmannelle, mutta haparoi siinä myöskin karteen pohjassa. Sitten vielä rakkoa seitsemän Kaunisrannan Ismo ja kahdeksan Usvo Niityn Irina vielä kaukana toistaiseksi kärjestä. Ja etusuoraan tullaan tällä hetkellä kohta. Ensimmäinen puolikas täyttyy siellä keulapaikalla vetävälle numerolle yksi Arteen Prinsessa ja Jerry Rauos. Ja avauspuolikas mennään aikaan 3.12.0. Sitten tulee paljon rakoa toiseksi noussut kolme Aamuyön Halla. Vauhdissa on myös kuusi Tenkka Po. Nousee siellä kolme. Sisärataa pitkin tulee nyt kolmantena siellä 4-5 Boogie Woogie Go. Rinnallaan kaksi Niittykorven Rodolfo. Tämän takana 4 Smedens Matilda. Sitten tulevat takamatkalaiset 7 Kaunisrannan Ismo ja 8 Usva Niityn Irina. Ne saavuttavat pääporukkaa. Mutta kärkiponis on jo viimeisellä kierroksella ja sillä on 900 metriä kohta. Matkaa maaliin yksi Arteen Prinsessa kyydissä ja kerran tänään voittanut Jerry Rauos vetää siellä hyvää tahtia kärkipaikalla. Kakkoseksi samassa siirtynyt kuusi Tenkka Po ja Pinja Puustinen kolme Aamuyön Halla. Näin ollen siellä kolme. Neljäntenä kohti kaaretta viisi Boogie Woogie Go, sitten kaksi Niittykorven Rodolfo taakse etenemässä. Hyvän vauhdin pikkuhiljaa päälle saanut numero 8 Usvo Niityn Irina. Sitten sisärataa pitkin neljäs Smedens Matilda ja viimeisenä vielä seitsemän Kaunisrannan Ismo lähtee nyt ohittamaan siinä Smedens Radan Matildaa. Mutta kärkiponi on jo viimeisellä takasuoralla yksi Arteen Prinsessa ja Jerry Rauos vetää. Runsalla 50 metrin marginaalilla tällä hetkellä kärjessä numero 6 Tenkka Po ja 1000 metriä. Se tulee täyteen nytten Arteen Prinsessalle ajassa 3.09.0 eli tempo on kiristynyt kärkiponilla. Edellinen puolikas siltä meni 3.06 kyytiä, toisena nytten tällä hetkellä 6 Tenkka Po, kolmantena 3 Aamuyön Halla, perässään 5 Boogie Woogie Go ja 8 Usva Niityn Irina. Viimeinen 500 metriä käynnistyy kärkiponilla yksi Arteen Prinsessa ja päivän sekä uransa toista voittoa metsästävä Jerry Rauos on siellä vauhdissa. Edelleen kärkimatka samana on numeron 6 Tenkka Po. Sitten sisäkautta puikkaa siellä 8 Usvo Niityn Irina, kun siinä laukkaa 3 Aamuyön Halla. Myös 5 Boogie Woogie Go kuittaa tämän nyt siirtyen siellä 4. Kuudenneksi noussut 7 Kaunisrannan Ismo, sitten 2 Niittykorven Rodolfo ja 4 Svedens Matilda. Kärkiponina yksi Arteen Prinsessa. Jerry Rauosilla on nyt 300 metriä takakaarteesta matkaa maaliin ja ero ei ole ainakaan yhtään kutistunut numeron 6 Tenkka Po, joka edelleenkin vielä sinnittelee toisena. Sitä ajaa takaa 8 Usvo Niityn Irina, joka lähti peräti 140 metrin takamatkalta ja taistelee nyt tiukasti kakkosijasta, mutta ykkösijasta ei näyttäisi tällä hetkellä taistelua tulevan, sillä numero 1 Arteen Prinsessa ja Jerry Rauos tyylittelee kaukana muiden edellä. 6 Tenkka Po vielä pitää kiinni kyysin hampaan kakkossijasta. Sen rinnalle nousee nyt 8 Usva Niityn Irina ja pyrkii ohitusyritykseen. Neljäntenä seuraa 5 Boogie Woogie Go, sitten 3 Aamuyön Halla, 7 Kaunisrannan Ismo taistelevat sijoista 5 ja 6. Mutta kärkiponilla on 50 metriä matkaa maaliin yksi Arteen Prinsessa. Jerry Rauos johtaa vielä selvästi, 8 Usvo Niityn Irina nousee viimeisellä 100 metrillä kakkoseksi, 6 Tenkka Po yrittää puolustaa, mutta haparoja laukkaa lyhyesti.
mutta kärkiponi on jo maalissa uran toiseen ja päivän toiseen voittoonsa. Yksi Arteen prinsessa Jerry Rauos kakkoseksi taistelee 8 uusmaniitin Irina 36 Tenkka Poo. Yksi Arteen prinsessa ja Jerry Rauos. Viimeinen puolikas kahdeksannessa lähdössä aikaan 3.06.0. Ja seuraavan yhdeksännen lähdön esittelee nyt aikaa 5 minuuttia, defileering on 5 minuuttia. Numeron 8, lähdön 8 tulojärjestys viipyy hetkisen verran. Numeron 6 Tenkka Poo ja Pinja Puustinen Laukko ja tuomaristo tutkii para-aikaa. Ilmoitellaan kun tiedämme. Mutta voittaja on selville, se on yksi Arteen prinsessa Jerry Rauos aika 3.08.1. No niin, Jerry, vieläkö voittaminen yhtä kivaa kuin ensimmäisellä kerralla? Joo. Tuliko tuota yhtään yllätyksenä sulle, että voitat tätä lähdön? No tuli tosi yllätyksenä, että en olisi uskonut, että tämä lähdön voittaa. Se voitti sen vielä aika selvästi. Näikö se yhtään, että mistä toiseksi tullut maaliin tuli sun selän takana? En nähnyt. Oli niin kaukana, että ei edes näkynyt. Tämä on kolmas kerta, kun sä ohjastat tätä ponia. Tämä on kolmas kerta, kun sä ohjastat tätä ponia. Tämä oli ennestään vähän tuttu. Joo. Mä katsoin, että se oli tuossa vähän, katteli ympärillensä tuossa ajaessa, niin onko se vähän semmoinen säikky vai muuten vaan kattelee ympärilleen? Tämä säikky, niin kuin ainakin kotona. Ja. Joo. No se meni hienosti tänään kuitenkin. Paljon onnea. Kiitos paljon. Ja tuli järjestyslähdössä 8.1 Arteen prinsessa. Jerry Rauos, 8 Usvaniityn Irina Veera Kiviranta sekä 6 Tenkka Poo Pinja Puustinen. Kärkiponit voittaja esittely. Ja tässä kärki kolmikko voittaa esittelyssä voiton V1 Arte, tässä Fintak Vermon nimikko lähdössä voiton V1 Arteen prinsessa Jerry Rauos ohjasti päivän toisen sekä myös uransa toisen voiton eli tuplavoittaja Vermon poniraveissa. Paljon onnea. Lottamässeli valmentaa Mika ja Taina Lehtinen Kouvolasta omistaa. Taina Lehtinen on kasvattanut voittoaika. Tämän nelivuotiaan Taban uusi ennätys 3.08.1. Toinen oli 8. Usvaniityn Irina Veera Kiviranta ohjastaa valmentaa. Hanna Roope Veera Kiviranta Janakkalasta omistaa ja Marika ja Timo Heikkilä ovat kasvattaneet. Ja kolmas oli 6. Tenkka Poo Pinja Puustinen ohjastaa ja valmentaa. Pinja Puustinen Siilijärveltä myöskin omistaa ja Satu Reinikainen kasvattanut tämän 5-vuotiaan Ruuna Tenkka Poo, joka siis kolmanneksi tässä sijoittui. Oikein paljon onnea koko kärki kolmikolle ja tietysti erityisonnittelut Jerrylle päivän toisesta ja uran myöskin toisesta voitosta. Kyllä kelpaa aurinkoisena päivänä tämmöisestä
saavutusta Vermon boniraveista nautiskella. Sitten vaan kun kuvat otettu, niin ponit kunnia kierrokselle ja kohti tallialuetta, sillä esittelyyn on nyt tästä hetkestä aikaa 1 minuutti. Defileering on 1 minuutti, eli 9 lähtö esittelyyn. Piakkoin minuutin kuluttua, kun saadaan edellisen lähdön voittajatkin sinne tallialueen porttien kohdalle, niin sitten otetaan esittelyyn tämä 9. lähtö.